Mulla on ollut tavoitteena kasata pieni ja kevyt kamerapoka yhden miehen keikkoja varten ilman, että mun selkä katkee roudatessa. Pieni kamera, pienet linssit, pienet valot, mahdollisimman vähän keissejä ja keissienkin pitää olla tosi kevyitä ja pieniä, jotta ne mahtuu pieneen autoon. Samaan aikaan pitäisi tuottaa laatuukin. Aikamoiset kriteerit. Katkeekohan selkä? Silloin kun mä en tee isompia keikkoja, jossa on apukäsiä, työryhmää, assareita, niin kaikki roodaus ja settaaminen ja valmistelu jää yhden miehen varaan, eli meitsin käsiin. Eli kun puhutaan tämmöisistä yhden miehen keikoista, niin on tosi tärkeää, että kalusto on pientä ja ketterää, eikä se katkaise sun selkää. Eli mitä tämmöiseen mobiiliin ja ketterään kalustoon tulee, niin aihe on laaja, mutta lähdetään perusasioista, kuten virrasta. Eli laitteet tarvii sähköä ja virtalähteet on yleensä isoja, kaapelit on ranteenpaksuisia, ne vie yleensä tilaa kamerarepusta. Ja sitten kun kaikilla laitevalmistajilla on ihan omat standardit ja liittimet, ja sitten kun joku osa menee rikki, niin sen korvaavan asian etsiminen vaatii aikaa ja rahaa. Kun mä aloin kasaa tätä mun pokaa, niin mä huomasin esimerkiksi, että valot, kamera, mitä vaan, niin virrotus tapahtuu USB-C:n kautta. Niin mä rupesin tutkimaan, että olisiko yhtä vaan asiaa, jolla mä voisin ladata kaikki mun laitteet. Ja semmonenhan löytyi. Tämmönen firma kuin Watti tuli vastaan, eli Matti, mutta W toisinpäin, ei näin päin. Mä otin yhteyttä Wattiin ja pyysin laitteet testiin. Tää jakso on siis tehty yhteistyössä Wattin kanssa. EU on laittanut kovat piippuun ja vaatinut nyt kaikkia laitevalmistajia yhtenäistämään liittimen. Ja USB-C:stä on nyt sitten päätetty, että tämä on nyt se yleinen standardi, millä jatketaan. EU vaatii myös, että niiden pitää olla kestäviä ja pitkäikäisiä. USB-C PD eli Power Delivery on nyt se juttu. Eli mulla on esimerkiksi kamerana Sony FX30, joka ottaa virran V-Log-akusta USB-C:llä. Ja sitten mun monitori saa virran siitä ja langattomat lähettimet ja siitä jää vielä pari liitintä vapaaksi. Eli tällä tavalla ei tarvitse jokaiseen laitteeseen omaa akkua tai akkusysteemiä. Ja päivän päätteeksi mulla on käytännössä 1 tai 2 akkua, niitä V-lokkeja, mitkä mä voin ladata tosi nopeasti tämmöisellä pikalaturilla täyteen. Voimalaturi ja volttikaapelin tulee tällaisessa kätevässä villahuopataskussa mukana, joka on vastuullisesti valmistettu käsityönä Suomessa. Eli tässä ei ole käytetty mitään ylimääräisiä pakkausmateriaaleja. Laitteet latautuu 100 wattin teholla, kun verkkovirtalaturissa on kiinni 1 laite, ja kun yhdestä palikasta ladataan 2 laitetta samaan aikaan, jakautuu latausteho älykkäästi 2 × 45 wattia. Sitten näissä Wattin voimalatureissa on gallium-nitriditeknologiaan perustuva pikalataus ja ne on 35% kevyempiä kuin perinteiset piipohjaiset laturit. Ja nämä lämpenee 20% vähemmän kuin ne piipohjaiset versiot. Volttikaapeli, niin nämä on Kevlar-pinnotettuja USB-C-kaapeleita ja nämä kestää kovaakin käyttöä. Lataa 100 wattin teholla ja siirtää dataa 20 gigaa sekunnissa. Sitten näissä kaapeleissa on valmiina kätevä tämmönen silikoonikieppi, jolla kaapelin saa nippuun, tai sillä saa vaikka vedonpoiston esimerkiksi valojalkaan tai armiin. Hiton kestäviä. LEDit kehittyy hirveätä vauhtia ja ne on vaan pienempiä koko ajan. Nykyään käytetään COB-teknologiaa eli Chip on Board LEDejä. Eli ne on kevyitä, tehokkaita, niin että hirvittää. Valot saa virran suoraan omista akuistaan tai sitten Wattin voima verkkovirtalaturilla. Tai valojen omista akuista, mutta silleen, että se akku on lattialla, lamppu on jossain rikattuna korkealla ja välissä on voltti USB-C Power Delivery-kaapeli. Tämä helpottaa aika isosti valojen rikaamista hankaliin paikkoihin, koska itse lamppuun ei tarvitse laittaa mitään painavaa akkua. Eli vanhat kaapelit, adapterit, V-Log-laturit saa jäädä toimiston hyllyyn, koska tämä kombo ajaa saman asian paljon kevyemmin ja pienemmin. Se mitä mä oon nyt tähän mennessä saanut testattua, niin onhan nämä paljon nopeampia käsitellä kuin esimerkiksi ne vanha-aikaiset verkkovirta-adapterit. USB-C-liittimestä voi olla tosi montaa mieltä, että onko tämä kuinka kenttäkelpoinen, mutta toisaalta jotkut vanha-aikaiset DC-liittimet ja eurokaapelit, niin kyllä nekin vaatii vedonpoiston siinä missä tämäkin. Toisaalta tämä kaapeli on hirveän kestävä ja mä luotan siihen kyllä, että tämän päälle vaikka astuu, niin ei tapahdu mitään. Ja nämä on vaan niin kevyitä ja pieniä repussa, että mun selkä tykkää tämmöisestä. Sitten mun kamerapokassa on vielä vaikka kuinka paljon asioita, mitä vois vaihtaa ketterämmäksi ja pienemmäksi, joten tää seikkailu on vasta alussa. Nähdään ensi kerralla. Moi!